Mulla oli video siitä, kun mä tein näitä sähkötöitä, mutta mä olen jotenkin onnistunut ne Googlesta deletoimaan ilman, että ne on mulla missään tallessa, niin nyt joudutaan vaan katselemaan, mitä mä tein. En mä nyt niin hirveästi tehnyt. Tämän mä oon tehnyt. Eli toi vanha kotelo on upotettu tohon noin. Se on kiinni siinä vähän ylempänä. Se oli tuolla ihan lattiaraja sen. Niin sieltähän tulee näitä valojen sähköjä ja sun muuta. Sitten mä oon vetänyt piuhaa tänne. Sieltä tulee piuhat vesipumpulle ja sitten jääkaapille. Siinä roikkuu jonkunnäköinen piuha. Tähän tulee se keittiötaso, niin saa siihen jonkun valon. Tonne menee tonne vaatehuoneeseen sähköt. Saa sinnekin valoa, kun kaivaa kaasareitaa sieltä. Sitten on nämä piuhat, mihin tulee ne USB-pistokkeet. Ne on molemmin puolin. Ja sitten on tietenkin tuolla vielä lukuvalojen sähköt. Siihen tulee varmaan kans yhdet USB-pistokkeet. Eli tuolta edestä vedetty tulipellin läpi. Ei ole mitään kaapelikenkiä vielä paikallaan. Ja sitten mä tein tänne tämmösen pienen niin sanotun sähkökaapin. Tähän tulee se vanha ovi takaisin paikalle. Ja ostin tommosen veneisiin tarkoitettu plussakiskon ja sitten sulakerasian. Siitä nyt ei ole kaikkia käytetty ja itse asiassa mun täytyy vielä vetää. Toi oli vesipumpun toi yksi piuha, niin mulla puuttuu vielä jääkaapin piuha, niin täytyy se täältä vetää vielä. Siinä mulla on maadotus. Mullahan tuli kaikki piuhat niin, että ne oli tuommoista tuplapiuhaa. Tuplapiuhalla tarkoitan, että siinä on sekä plussa että miinus. Ihan vaan sen takia, että nyt mulla on maadotettuna sitten kaikki täältä. Eli ihan sama, missä tulee ongelmia, niin mulla ei ole tuolla missään koteloissa tai missään mitään maadotuksia, vaan ne on kaikki nyt maadotettu täältä, niin mä tiedän sitten heti, että jos tulee ongelmia se on maapuolella, niin se on sitten tosta. Niin ei tarvitse purkaa sen enempää, kun tulee tänne sitten ihmettelemään. Ja sitten tietysti on sulakkeet lähes kaikille. Tässä on nyt niin, että noi jääkaapille tulee tietysti omansa. Vesipumppu on samasta, kuin tulee olemaan sitten toi valo, mikä on tuo siellä kaapin päällä. Ja sitten nämä sivuille tulevat USB-piuhat, ne on omillaan. Ja sitten nämä lukuvalot tähän yläpuolelle, ne on omillaan. Sitten tuli semmonen. Mietin, että tämä lärpäkkeen mä tästä varmaan otan vielä pois. Niin se on ihan turha tossa noin, ja se on sit siistimmän näköinenkin mun mielestä, kun se ei peitä tota Mark-tekstiä tossa. Sivupistokkeet olisi valmiit. Näistähän tuli ihan asiallisen näköiset. Joku voisi jopa luulla, että nämä on ihan alun perin tällaiset ollut. Jääkaappi on kans täällä valmiina jo. Se tuli nopeasti, se tulikin Suomesta. On tommonen 65 litraa 12 voltin jääkaappi. Se on vähän isompi kuin tommonen hotellin baarikaappi. Tää oli se, mitäs tää nyt olikaan? 370 tää hinta oli. En ollutkaan tutustunut tähän sen enempää, mutta Bluetooth-ohjaus. Joo. Eli tämä allas.
allas ja poltin. Se ei pysy ihan suorassa, mutta tuolla on siis poltin. Siinä on tuollainen, että sitä pystyy sitten käyttämään tasonakin. Tää allas on itse asiassa ihan hyvänkin kokoinen. Ja sitten siihen on tää kansi, niin tuolla altaassa voi säilyttää sitten tavaraakin, kun ajelee. Ja sitten tietysti kun se kansi on kiinni, sitten se pinta on tasainen, niin sitä pystyy käyttämään laskutasona. Ja siihen tuli sitten hana mukaan tähän pakettiin. Mä en just tämän mallista en Suomesta löytänyt. Mä tykästyin tähän muotoon, että tää on meidän käyttöön passeli. Mutta sitten myöhemmin mä kyllä jossain törmäsin, että tämmönen oli Suomessakin. Tää tuli Briteistä.